Hei! Tässä tutoriaalissa näytämme, miten OpenStreetMapin kartalla olevan paikan tietoja päivitetään, miten karttaan lisätään kokonaan uusi paikka ja miten paikka poistetaan kartalta. Mene osoitteeseen openstreetmap.org. Esimerkkinä tutoriaalissa toimii yrityksemme kotikaupunki Turku ja yksi meidän suosikkikahviloista, Rebelle Cafe. Kirjaudu sisään, kirjoita etsimäsi paikan nimi vasemman yläkulman hakukenttään, paina hae ja valitse oikea paikka tuloksista. Tästä paikasta näyttäisi olevan aika vähän tietoja, joten käydään päivittämässä ne. Pääset muokkaamaan tietoja vasemmasta yläkulmasta muokkaa painikkeesta. Zoomaa näkymää tarvittaessa lähemmäksi ja katso aluksi, että paikka on kartalla oikeassa kohdassa. Tarvittaessa voit liikuttaa paikkapistettä oikeaan kohtaan, mutta nyt sille ei ole tarvetta. Tarkista, että kohdetyyppi on oikein. Jos sitä tarvitsee muokata, klikkaa kenttää ja hae parhaiten soveltuva kohdetyyppi. Tarkista seuraavaksi muut kentät. Tärkeimmät ovat yrityksen nimi ja osoitetiedot. Varmista, että osoite ja numero ovat omissa kentissään. Varmista myös, että postinumero ja kaupunki ovat oikein. Halutessasi voit täyttää muita tietoja, mutta tärkeimpänä lisää verkkosivusto. Virheiden välttämiseksi kopioi osoite suoraan paikan verkkosivuston osoitepalkista. Käyttäjät arvostavat kuvaustekstiä paikasta. Tämä ei kuitenkaan automaattisesti tule valikkoon näkyviin, vaan se täytyy käydä lisäämässä itse kohdassa lisää kenttä, jonka jälkeen kirjoita hakuun kuvaus. Voit käydä nappaamassa pienen esittelytekstin suoraan paikan verkkosivuilta tai lisätä kuvaustekstin itse, jos paikka on sinulle tarpeeksi tuttu. Jos haluat lisätä paikasta tietoa myös muilla kielillä, paina nimikentästä plussan kuvaa ja valitse valikosta haluamasi kieli, kuten englanti. Tässä tapauksessa nimi on sama englanniksi, joten lisäystä ei tarvita. Jos haluat lisätä kuvaustekstin muilla kielillä, täytyy tämä käydä lisäämässä kohdassa ominaisuustiedot. Paina plussaa, kirjoita hakuun description ja valitse esimerkiksi description en. Huomioi, että vaikka kentän tila on pieni, saat kirjoitettua siihen olennaisen. Kun kaikki tiedot on päivitetty, paina oikeasta yläreunasta tallenna ja jätä kohtaan muutoskokoelman kommentti tieto päivityksestäsi. Halutessasi voit jättää myös lähteet, joihin tietosi perustuu. Kommentit ja lähteet tulevat näkyviin muille käyttäjille. Jos olet epävarma päivityksestäsi, voit pyytää sille tarkistusta. Muussa tapauksessa siirry suoraan eteenpäin ja paina tallenna. Tämän jälkeen poistu muokkaustilasta klikkaamalla vasemmasta yläkulmasta OpenStreetMapin logoa. Nyt voit hakea uudelleen äsken päivittämäsi paikan ja varmistaa, että tiedot näkyvät. Joskus tietojen päivittymisessä on hieman viivettä. Huomaathan myös, että hoots.fi-palveluun OpenStreetMapin tiedot haetaan muutaman päivän välein, eli tällä tiedot eivät näy välittömästi. Jos et alun perinkään löydä hakemaasi palvelua kartalta, eli se puuttuu kokonaan, etsi kartalta oikea paikka, klikkaa muokkaa ja zoomaa muokkaustilassa tarpeeksi lähelle karttaa. Valitse paikkapiste ja klikkaa se kartalle oikeaan kohtaan. Seuraavaksi valitse ominaistyyppi, jonka jälkeen saat yleisimmät tietokentät näkyviin. Lisää tietoihin ainakin paikan nimi, osoitetiedot, verkkosivuston osoite sekä kuvaus klikkaamalla lisää kenttä ja kirjoittamalla hakuun kuvaus. Tuttuun tapaan klikkaa lopuksi oikeasta yläkulmasta tallenna. Jätä myös muutoskokoelmaan kommentti ja paina uudelleen tallenna. Koska Susannan lounaspaikkaa ei ole olemassa, onkin hyvä vielä katsoa, miten paikka poistetaan kartalta. Paikka kannattaa poistaa myös silloin, jos yritys on esimerkiksi lopettanut toimintansa. Klikkaa pistettä muokkaustilassa ja paina roskakorin kuvaa kaikista niistä kentistä, joissa on tietoa. Saat tämän jälkeen videolla punaisena näkyvän ilmoituksen. Valitse ilmoituksesta poista karttakohde, klikkaa tallenna ja kirjoita muutoskokoelman kommentti, kuten
Poistettu virheellinen paikka kartalta. Paina taas lopuksi tallenna. Tallennuksen jälkeen poistu muokkaustilasta klikkaamalla vasemmasta yläkulmasta OpenStreetMapin logoa. Onneksi olkoon! Nyt osaat lisätä ja päivittää paikkoja OpenStreetMapiin.